Se on mun hevonen, Anni Malmberg. Naskali, Veikko Naskali. Miten meillä on yhtäkkiä joku tukkijätkä joulupöydässä ja sinä annat ymmärtää, että meidän pitäisi ottaa hänet vakavasti? Mikä se on sinun varallisuustilanteesi? On mulla semmonen maatila. Se ei ole mikään maatila. Se on pelkkä valtion lohdutuspalkinto läpi ammutuille. Kylmä tila. Sinne on pelto raivattava. Oliko tässä joku probleemi? Minä käyn tästä sitten vaan pakkaamassa ja sitten me lähdetään, Veikko. Kyllä tää on nyt vakava asia. Tässä lukee, että sä oot nyt naimisissa. Orpo se on, ja yksinäinen ja rikki ammuttu, mutta pahaa se ei ole.